mainio esimerkki viktoriaanisen ajan moralismista löytyy, kun katsotaan matemaatikko ja lastenkirjailija Lewis Carrollia. Hän on hyvin kuuluisa siitä, että hän kirjoitti Liisan seikkailuista Ihmemaassa. Häneltä löytyy myös muitakin kirjoja. Yksi niistä on niin sanottu pielusongelmakirja. Tämä käsittelee matemaattisia, yleisesti ottaen tilastomatemaattisia, pulmapähkinöitä. Kirjailija itse kirjoittaa tässä kirjassaan siitä, miten tällaiset pähkinät ovat tärkeitä, sillä joskus kun makailee sängyssä pielustiensa kanssa, niin mieleen saattaa tulla Jumalaa pilkkaavia asioita, syntisiä ajatuksia ja muutenkin paheellisia ajatuksia. Näistä ajatuksista pääsee sitten miellyttävästi eroon, kun miettii matemaattisia pulmapähkinöitä. Toisin sanoen, nämä pulmapähkinät oli tehty suunnilleen samasta syystä kuin herra Kellogin murot, et esimerkiksi runkkaa sängyssä ennen nukkumaan menoa. Toki minäkin ymmärrän, että jos sinä olet pieluksiesi kanssa, niin sinulle saattaa syntyä epänormaaleja, epäpyhiä ja syntisiä ajatuksia. Mutta minun ratkaisuni on luonnollisesti ollut varsin päinvastainen. Minä olen hyväksynyt nämä ajatukset ja sen takia minulla on aivan toisenlaisia pielusongelmia. Minun pielusongelmani ovat niitä, jotka tulevat siitä, että äiti tulee kylään. No, mitäpä tästä kaikesta voipi sitten sanoa? No ainakin sen, että on aika kauheaa tuollainen viktoriaalinen moralismi, kunnes tajuaa, että hetkinen, eikö tätä Liisa Ihmemaassa kirjan tekijää on moitittu siitä, että hänellä on ollut pedofiilisia taipumuksia. Tämä tekee tähän moralismiin semmoisen jonkun twistin, mä en tiedä minkä,